No niin, tehdäänpä tämmöinen salaman nopea torstain päivitys vielä tässä kohtaa, kun on hetkinen aikaa. Eli tämän viikon koulupäivät on nyt sitten lusittu ja nyt alkoi pitkä viikon loppu. Tänään täytyisi lähteä vielä ajamaan Helsinkiin ja sitten huomenna aamulla sieltä aikaisin johonkin toiseen suuntaan, paikkaan X. On sen verran tullut tehty noita röitä kuitenkin tuolla koulussa, että ansaitsee ehkä pienen pikku tauon siihen asiaan ja voi lähteä sitten ihan relax vaan jonnekin tonne muualle. Mut en mä tiedä, mitä kummallista tässä nyt sitten höpöttelis. Me varmaan palataan asiaan asioiden suhteen sunnuntaina mahdollisesti, vaikka siinä kyllä aika pitkään menee silloinkin, että myöhään sunnuntaina ehkä sitten takaisin sieltä. Jos luo ja suoja päiviä riittää, sehän riippuu siitä, että tapahtuuko mitään hirveitä. Koskaan ei tiedä, koska tapahtuu hirveitä, joten pitää aina varautua kaikkeen mahdolliseen. Ja ei tässä mitään kummallisempaa tänään muuta ole kuullut kuin, että ihan helvetin väsynyt on ollut koko päivän. Kun tuli taas kupattua silloin viime yönä vähän myöhään, kuten tulee kupattua joka ikisenä yönä, ei sillähän mitään vaan voi. Se on semmoinen tapa ja sillähän sitten ei maha mitään. Päivällä vaan sitten kostautuu pikkasen. Ja näin, mut vapautan teidät meikäläisestä pariksi päiväksi tällä videolla, koska en, vaikka läppärin ottaisinkin mukaan, niin viitsi kyllä sieltä pahemmin varmaan ruveta latailemaan mitään videoita, ettei sitten tule kalliiksi, kun ei koskaan tiedä, mitä noi onko netti ilmanen ja jos se onkin ilmanen, niin silti. Ja kuinka hidasta hommaa se sitten voi olla. Se voi olla tosi hidastakin. Mut juu, varmaan näkee päällekin päin, että vähän väsyttää. Jos nyt menisi nukkumaan tuohon, niin ei varmaan menisi kuin pari minuuttia, niin olisi ihan unessa. Mut se nyt ei auta tässä kohtaa, koska homman pitää jatkua ja edetä. Nukutaan sitten jossain vaiheessa myöhemmin. Kyllähän jokainen vielä elämänsä lopussa kuitenkin nukkuu ja pitkän tovin, että eiköhän mekin siinä vaiheessa viimeistään, jos ei sitä ennen keritä. Mutta tällä puheella toivotan kaikille oikein hyvää viikonloppua ja hyvää perjantaita ja hyvää Pasiradiota ja kaikkea muutakin hyvää. Eläkää terveesti, älkääkä tapelko, älkääkä tehkö mitään muitakaan epämääräisiä asioita, että olette vielä hengissä ensi viikollakin. Ja me tosiaan 10. kerran todettuna palaamme asiaan sitten sunnuntaina. Ei muuta kuin kiitos ja kuulemiin ja hyvää päivän jatkoa.